tulin käymään kauppakeskuksessa kaupassa ja pitäisi metsästää itselleni valkoisia housuja. Me tarvitaan esiintymishousuksi valkoiset housut, niin täytyy samalla yrittää niitäkin katsoa. Jessus, että oli vaikea taas löytää parkkipaikkaa. Ja mulla jäi puhelinkin kotiin, niin on pikkasen orpo-olo. Löysin tämmösen pikkupaikan, missä on hirveästi palkkeja, mutta onneksi mulla on niin pikkuinen tämä auto, niin se kyllä mahtuu pienempäänkin tilaan. Tein taas näitä juustotäytteisiä porsan sisäfileitä ja laitoin tällä kertaa paprikamaustettua koskenlaskijaa ja sitten nämä on kääritty pekoniin. Mut nyt nämä menee uuniin. Katsotaas, miltä täällä näyttää. Jaha, olishan se pitänyt arvata, että ruostettahan täällä on. Pesin tuossa muutama päivä sitten asteenpesukoneen ja tämä lieriö täällä sisällä on ratkennut liitoksista. Kun meillä on 13 vuotta vanha kone, niin eihän noin muoviosat tietystikään säily, vaan hapertuu tuossa ajan kuluessa. Niin ratkaisin homman niin, että nidoin niiteillä tämän lieriön taas kasaan, mutta arvata saattaa, että kun nuo niitit ei ole ruostumatonta terästä, niin kyllähän ne ruostuu. No. Ei voi mitään. Se kestää niin kauan kuin se kestää. Toivottavasti tuo ruoste nyt ei haittaa tuolla koneen sisällä mitään. En muista missä näin, oliko Instastory tai jossain, niin joku oli ostanut näitä pallopipareita ja kehu, että ne on hyviä, niin olihan se pakko ostaa itsellekin maistiaisia ja onhan nämä ihan mielettömän hyviä. Nyt on se aika vuodesta taas, että pitäisi viritellä noita jouluvaloja tänne sisällekin. Pitäisi käydä nämä kaikki läpi ja katsoa, että mitä yleensäkin tulee käytettyä ja antaa loput hyvän tekeväisyyteen. Näitä on nyt kertynyt vuosien varrella niin paljon. Ja sama juttu pitäisi tehdä joulukoristeille. Tässä on nyt jouluvalot, jotka aion pitää. Nämä voisi laittaa tänne. Tätä lampua mietin, että pitäisikö tästä kuitenkin luopua. Täällä on tyttären lahjaksi saama kynttelikkö, joka ei ole meillä ollut käytössä, mutta en nyt tietenkään siitä viitti luopua. Ja sitten tämä musta iso jättimäinen kynttelikkö, joka on meillä ollut muutamia vuosia. En nyt oikein osaa sanoa, mihin sen laittaisi tänä vuonna, mutta eiköhän sille joku paikka löydy. Ikeassa oli vuosia sitten tällaisia pusseja, jotka sai täyttää ihan täyteen. Tällaisia varalamppuja. Mutta meillä ei ole ikinä palannut vielä kynttelikköistä lamput. Mutta nämä täällä nyt on vaan vuosia ollut. Toi pussukka maksu euron. Sitten ihan perustähtiä. Tässä on tämmöinen kuviollinen. Sitten on mustavalkoinen, jota en muista, että onko meillä koskaan sitä ollut käytössä. Kaksi ihan perusvalkoista tähteä, paperitähteä. Sitten tämmöinen jättimäinen tähti, joka on nyt muutamia vuosia ollut. Ja sitten tämä tähti. Miehen täti on teetättänyt tämän tähden meille. Tämä on ihan lasinen ja tämä lasi on tuotu Italiasta saakka.
Ja punainen lasihan on ihan sairaan arvokasta, että mun varmaan ollut aika tyyris. Tämän lasin pintakin on tällainen jännän aaltoileva. En tiedä, näkyykö se tässä kamerassa. No joo, nyt se taitaa näkyä. Ja nämä loput on ihan näitä perusvaloja, mitä olen jo viime vuoden videossa ja toissa vuonnakin laitellut ikkunoihin. Jos olette katsonut ne videot, niin olette nähneet. Sitten löytyi tämmöinen monivärinen valosarja, josta osa lampuista ei toimi, joten tuo lähtee serjätteeseen. Ja nämä on semmoisia, jotka aion antaa pois. Eli tässä on tämmöinen vanha, vuosia vanha kynttelikkö, jota piti ihan testata, että toimiiko se vielä, kun sitä ei ole moneen vuoteen käytetty. Ja kyllähän se toimi. Sitten Ikeasta jostain alennusmyynnistä ostettu pari patterivaloa. Ja tämmöinen vanhanaikainen valosarja, jota en enää tarvi. Muutamia joulu-CD-levyjä. Meillä ei ole enää CD-soitintakaan, niin ei näilläkään tee mitään. Ja sitten 3 metallitähteä. Täällä on ihan käyttämätön tähti vielä paketissa. Ja tässä on 2 tähteä, jotka on meillä joskus ollut ikkunassa. Mutta nämä on vähän epäkäytännöllisiä, niin taidan luopua näistä. Sitten on tällaisia kiinnikkeitä, joilla noin valosarjat saa kiinnittää vaikka räystäälle tai johonkin, mihin haluaa. Ja patterilla toimiva lamppu. Joku saa tästä hyvän lampun, niin voi leikkiä vaikka lusianeitoa. Sitten näitä. Nämä oli siinä pussukassa, mitä olin työntänyt täyteen. Eurolla kato halvalla sai laitettua, niin. Mutta meillä ei kyllä taida olla edes semmoista valosarjaa, mihin voisi vaihtaa näitä lamppuja. Ja sitten taas punainen paperitähti. Ja tonttulakkikin löytyi.